Taas se meni ohi. Ota tästä ES, se auttaa. Kiitos. Nyt onnistun ES:n avulla. ES ei toimi niin nopeasti. Tämän takia pallo ei mennyt maaliin, mutta seuraavalla yrityksellä se varmasti menee, sillä minuutin päästä ES:n juomisesta teho alkaa toimia. Nyt teen se. Ja maalissa lepäsi. Ja sitten vasurilla maali! Kuten näette, ES auttaa aina. Se maksaa vain €15 K-Marketissa hallissa.